oli todella hyvä pelaaja. Erittäin vaarallinen kaveri. Paska jätkä. Mehän ajateltiin silloin niin, että jääkiekko pitää kaverin pois näistä muista hommeleista. Helsingin IFK on liikakiekkoilija Jere Karalahti on jäänyt kiinni huumeiden käytöstä ja hallussa pidosta. Ei uskomaton, miten Jere pystyi vetämään sitä kaksoiselämää niin kuin se veti. And they refer to him as the best defenseman in the world. Kaikkien unelmien täyttymys. Jos Jere oli Nashvillessä sanotaan 45 päivää, Jere oli niistä 40 päivää kännissä. This guy could have made millions of dollars playing in the NHL. You only get that career once. Ethän sä nyt voi olla niin tyhmä, että sä heität sun NHL-mahdollisuuden sen takia, että sä pääset jonnekin IFK:hon pelaamaan. No Jere Karalahtihan on viihdetaiteilija. Jere Karalahti on aamulla viety poliisikuulusteluihin. Nousu siitä tilanteesta, missä lääketieteellinen ihme. Ei hän ollut esikuva tuleville pelaajille. Mä oon kaiken muun ulkopuolella jääkiekkoilija. Ja hyvä semmonen.